Joo, se on kohta yötä ja tämmöstä tässä. Ja nyt mä oon parannut tätä oikein aika pitkälle, kun mä tajusin, että mistä toimii mikkäkin ja miten tätä pelattiin. Lähti oikein vauhtiin, toi niin kuin pelattavuus lähti heti, kun mä sain sen. Kun tajusin heti, että miten sitä pelataan. Ja tätä on pelattu vähän matkaa. Sitten tätä on pelattu. Joo, ja tossa justiin laitoin noita pelivideoita eteenpäin menemään, niin yksi pelivideo kesti tunti 30 minuuttia ainakin, ja tossa oli kans yksi, näytti toi video, että se olisi ollut tunti, ei kun 95 minuuttia. Joo. Ja tossa hetki sitten pelasin ja kuvasin 6 minuuttia, 6 minuutin videon, ja tällaista. Kyllä tää ilta on mennyt hyvin tässä nyt noitten lahjoituspelien kanssa ja tällaista. Kiitoksia. Kiitoksia oikein paljon noista lahjoituspeleistä kunnolla sitten. Niin nyt se on sitten. Nyt sekin video on sitten eteenpäin. Kyllä. Ilta on mennyt kyllä ihan mukavasti. Tässä ja joo, kyllä. Ei se tästä, kun mä lähden tästä kohta nyt ihan just nukkumaan ja tällästäni. Ei muuta kuin oikein hyvää yötä ja tällaista ja katsellaan, miten torstai tuo tullessaan. Ei tässä sen kummempaa, eli näihin kuviin, näihin tunnelmiin.